Kevään ensimmäinen varsinainen ajo suuntautui huhtikuun alussa Länsi-Uudellemaalle, Kirkkonummen ja Siuntion seuduille. Kuvatun reitin alku Kirkkonummen vanhalta Kuninkaantietä ensin Niittykylän tietä kohden Sundbykartanoa. Kehlasdal sijaitsee Niittikylän tie 299 olevassa suuressa entisessä navettarakennuksessa. Rakennuksen vasemmassa päädyssä on Stalle Café, joka palvelee kesäviikonloppuisin äitienpäivästä syyskuun puoleenväliin. Navettarakennuksessa järjestetään erilaisia tapahtumia sekä vuokrataan tilaa yksityistilaisuuksiin. Sundbyn kartanolinnan historia tunnetaan jo vuodesta 1417. 1560-luvulla Gustav Vasas tallimestari Jakob Henrikin poika rakennutti paikalle harmaankivisen linnan. Sundby on ehtinyt historiansa aikana kuulua monelle aatelissuvulle. Toisen maailmansodan jälkeen Sundby-kartano jäi Neuvostoliiton vuokraaman Porkkalan paranteesin alueelle. Linna toimi paranteisen aikana neuvostoarmeijan päällystön päämajana. Yhdessä ulkorakennuksessa aivan tien vieressä on vieläkin nähtävissä ja luettavissa venäjänkielistä tekstiä. Sundbyn kartano on yksityisomistuksessa. Kartano ei ole avoinna yleisölle. Sundbyn kartanolta matka jatkui Karskogin tietä kohti Evitskogia. Nyt varmaan on syytä alkaa tutkimaan karttoja ja kartoittaa mielenkiintoisia sorareittejä kevään ja kesän ajoja varten. Ainakin Café Lätikselle tettiä seuraten. Tosin ajoreittien tulee olla minulle isompi kuin polku. Niille en mene.
Eevitskukista ajoreitti Lapinkylän ja Kehä Kolmosen kautta kotia kohden. Tuli ajettua mukavan pituinen reitti aurinkoisessa säässä, vaikka ilma olikin kovasti tuulinen ja suht kolea. Näitä lisää.